Verbit alkaa, aloittaa ja ruveta. Aluksi katsotaan esimerkkejä. Koulu alkaa 8:00. Lempiohjelmani alkaa 1/2 tunnin päästä. Minä aloin soittaa trumpettia viime vuonna. Lapsi alkoi kiukutella kaupassa. Maija aloitti koulun syksyllä. Minä aloitan siivoamisen myöhemmin. Me rupesimme remontoimaan taloa. Minä rupean huomenna maalaamaan seiniä. Verbillä alkaa on 2 merkitystä. Toinen on saada alkunsa, eli kun jokin lähtee alkuun itsestään. Toinen merkitys on sama kuin ruveta, eli lauseessa on subjekti, joka aloittaa jonkun toiminnan. Tässä tapauksessa verbin alkaa jälkeen tulee verbin perusmuodossa tai ma-infinitiivissä. Elokuva alkoi 8:00, mutta minä aloin katsoa vasta 10:00. Musiikki alkoi ja me aloimme tanssia valssia. Seuraava verbi on aloittaa. Tämän verbin jälkeen aina tulee substantiivi. Me aloitimme tämän videon teon juomalla kahvia. Juhla aloitettiin yhteislaululla. Aloitin pizzataikinan tekemisen jo eilen. Puhekielessä kuitenkin verbin aloittaa jälkeen voimme sanoa toisen verbin. Esimerkiksi minä aloitin tanssia. Vertaile. Minä aloin katsoa elokuvaa. Minä aloitin elokuvan katsomisen. Te aloitte keskustella asiasta. He aloittivat keskustelun asiasta. Viimeinen verbi on ruveta. Huomaa KPT-vaihtelu. V muuttuu P:ksi. Verbin ruveta jälkeen tulee toinen verbi ma-infinitiivin illatiivissa, eli maan muodossa. Sinä rupesit leipomaan kakkua. Maija rupesi lukemaan kirjaa. Huomenna minä rupean harrastamaan joogaa. Vertaile. Nyt minä alan tehdä läksyjä. Nyt minä aloitan läksyjen tekemisen. Nyt minä rupean tekemään läksyjä. Ja vielä vähän. Pekka alkoi itkeä. Pekka aloitti itkemisen. Pekka rupesi itkemään. Tämä oli lyhyt katsaus aiheeseen. Laitathan meille kysymyksiä, jos haluat tietää lisää. Opiskelun iloa. Moi moi!